vastas toin. Aa. Jep. Onko tuolla vasemmalla puolella jotakin? Meistä tuota suoraan vasempaa. Varmaan hyllyt paistaa sieltä basin jämiltä. Olisiko ne ollut hyllyjä, mitä siellä hohki? Oh. Varmaan siinä oikealla, jos... Joo, tossa oikealla. Joo, siellä on jotain hyllyä tai vastaan. Joo, siis siinä oli se iso base. Siellä ei käynyt kukaan, se meni konkurssi. No niinhän toi näytti. Tuolla lato-beissiin omistajat varmaan... Joo, tossa on toi Popedadamin beissi. Mitä sillä on tapahtunut? Se on ihan paska. No se on paskottu. Ajat tänne koko ton latoa. Se on varmaan auto sinne. Mä oon beissi, mä oon beissi. Ei silleen. Noin, mistä se sit luode. Merkkaa karttaa sinä. Ei se voi. Se oli aika kaukana. Sun 50 kalia mä kuulin ja mulle ei mennä kuin jalat. Haluatteko te, että mä laskeudun beissiin vai haluatteko te ampua? Ei lähde ylitoon. Häh? Te ette voi laskeutua, jos täällä 50-kali ampuu. Joo, laskeudutta on ainakin, tiiätsä, sinne sivulle sille, että mä jalkaudun tuon porukan. No nyt näkyy tuon toinen lakalla. Eli katsotaan karttaa, jos näette. Juu, no just. Tai esimerkiksi. Mikä se on. Mä menen ne torniin. Juoksi niinku tonne, täältä katsottuna oikealla olevista kuusista tonne vasemmalle oleviin lehtipuihin. Osaatko sanoa tarkemmin missä? Siellä on auto. Siellä auto oli siellä tota, me metän keskellä, punainen auto. Ottakaa jalkaa tuonkin selusta ja hyökätä sieltä. Luottaa joo, auto. Ei se LPR-ssä pysty kohdistamaan. Pitäis pystyä. Käyks Orlovetsi, kun Orlovetsi aukeaa? Käy. Asiassa on. Mennään sen vihun, se juoksee pohjoiseen tuota rinnettä pitkin. Se on tuota punaisia puitte takana. Mun kohdalle osuu taas. Lähdäkää vähän maasta, ettei siellä nyt ole vihollisesti lähde. Mä merkkasin arviotasen sijaani. No osuuks, laita waypointti. Mitä tonne? Joo, se juo sinne päin. Tuolta etelästä. Ok. Mä pistän tarkemman merkin. Kau. Yksi jäi kopteri. No niin, mä jääkin. Mä en saa muistaa 500 mihinkään. Mennään vaan yli sitä taas. Elää vähän meren puolelta sille. Suurin piirtein basin päältä kun menee, niin pystyy rätyyttämään tohon suuntaan.
sitä volumet takas ylös, jos laskitte niitä. Perkele, se ruu täys. Aika rannu. Vois kuulla PT. Mietin. Ihan liikaa korkeutta tässä. Anteeksi. Niitä tuli ainakin kaksi, kun sieltä tuli kevyempää kaliberi. Elikkä täällä silulla, niin siellä oli jossain kuusen alla siinä kulmassa. Jos jommas kummas kulmassa tuli treissari. Vaikka mä syöksy kierrätin sitä. Ja yksi niistä äijistä jos multa kohdilta suoraan pohjoiseen sinne, minne merkkasin sen toisen merkinnän. Et siellä, siitä pohjoiseen jos satoin. En ole varma näinkö mä tossa kohtaa missä lukee tai täällä niin. Täällä on joku auto. Siitä tässä on auto, joku valo. Joo, mä katon tähystäsi. Se oli Pemari vetäis tosi kovaa on niin vaan pohjoiseen. Autollahan ne on varmaan tulleet. Ai peränne tulee panostusta. Mistä Suomesta? Taloilta. Tuolla mäen päällä on vihollinen tulee. Joo, eli ammuton. Suunnassa 27 ollaan hurakista. Mikä mäki? Lähellä vihua merkissä oleva se mäki lähempänä pakkona. Länsikukkula. Se oli just se missä Steele sanoi. Juoksee nyt alaspäin mäkeä. Mulle katvee sitä niinku puita liikaa edes. Auto meni beissi ohi. Eli tapet PT. Siitä. Eli on autosta. Siinä meni Jeep. Joo, mä tuun tuolta etelä-asemaan. Siin on täällä. Pikkas enemmän mettän puolella, jos Steele ajata voi ampua. Liian korkealla lailla ja liian kohdalla. Mihin se meni? Jäi tohon puskaan tossa. Perkele. Jos kaarat mereen puolelta, niin... Ai vittu, tuli toinen. Mistä suunnilleen? Ei saanut selvä. Siinä Indun kohdalla Steele. Se oli varmaan samalla paikalla. Siis samalla tota, mäen paikalta tuli se kuulla. Todennäköisesti. Näkeekö sinne tuota täältä peissiltä? Vähän leipää puita. Niin luulisin. Mä näen kyllä teijä tuolla mäellä, mutta mä näen minne teijä tähtäällä, että siinä on ainakin mäen toiselle puolelle. Mä piirrän sen tuonne karvaan. Sä puhkas sit renka. Olisi PT-kavereita takia, niin on kolme kappaletta sen ruuta lähtenä. Mä kirjoitin sen karttaan tässä, Jimissä sen ruumis on. Mä olin noin kaukana. Joo, ei täältä enää mitenkään, täällä on niitä puhuttuna edes. Nähkäs, paskat. On näitä PT-tä täällä kaksi siinä ihan lähelläkin, mihin tammuttiin tuo muu.
Se on varmaan kaikki nyt siinä. Joo. Siellä mä ihan siellä päällä siellä torvetsäkulmassa. Joo, yksi kersi on kuin taakse. Joppe taakse. Ei kuoli jo. Joo, siellä näkyy se liikkuu, se on tolpan kohdalla. Tulee siellä autoille just se. Näet sä se synti? Tuon tien vieressä. Tolpan vieressä. Zoomaa. Mikä tie? Orlovetsitie. Se on sillä snipun paikalla. Siellä on joku sota jonkun toisen kanssa. Joku ampuu. Osaatte sanoa millä kohdilla sitä tietä? En. Kuka tossa kulmassa on lähti juoksemaan eteenpäin? Siinä sähkölinjat menee niinkö ristiin tossa tien kohdalla. Niin joo, joo, just siinä. Orlovets ja peret siinä on välillä kuitenkin tää tietää. Joo. Kuka tossa aukeella? Luudi. On siinä luudi puskan takana suurin piirtein siinä valmista menee ristiin. Näin, mistä tuli treissit. On silloin killiä vissiin. Täytyy pyörittää pahvetti. Onks tää longi, joka kiertää? Juu. Mä en oikein tiedä, joo, mihin mä kierrän. Kun siitä suoraa tietä pitkin niinku sitä puurajaa pitkin, niin se oli tuolla susta joku 200 metriä. 150 metriä. Puolella tietä. Just sillä beissin puolella. Onko täällä nyt joku muu hengissä vielä? Luudi. Luudi. Ei no. Mä tuun kohtuun sen sinne. Ei no, olit sä tuolla tota. Missä? Tai satamassa. Mä juoksin nyt sun perässä. Okei, okei. Okay. Mistä olit? Se makaa samassa paikkaa, mihin luudi sitä ammuttu. Siinä linjojen kohdalla. Vittu, tää on vaikea. Eli tässä vihu, vai mikä toi eka on? Tuossa Orlovetsin kohdalla. About siinä, mut sillä toisella puolella. Vihua. Tähän voi kiikata. Mä kirjoitin tosa siihen kohtaan, missä on. Se on kyllä parkkaan. Tai oli ainakin uusi, äsken, mä voin tulla uusiksi. Ei se voi siinä oikeesti olla. Mut joku siinä juoksi sinne lähelle. On se siinä vielä, se oli siinä puun vieressä. Mä olisin sitä suuntaa taas jotain. Missä oli täällä siluani, tai siellä suunnassani juos joku. Auto lähti liikkeelle. Pohjoisesta etelään. Poista, et luuli missä auto. Auto lähti liikkeelle. Missä? Oi mukorsa. Auto oli siinä missä lukee vihua. Tai lähempänä tuon tosa. Mun ruumiilla oli yksi. Nyt on kaksi heksaa tällä telemään. Lähti takaisin päin sitten merkille. Missä oli vihua. Joo, siinä ne on longin auto. Okei, auto. Auto. Joo, auto lähti liikkeellä. Yksi äijä jäi siihen. Ne jäi ruumi siihen. Pysy paikalla, Sirja, laski. Mitä tekee, mitä tekee? Kopteri liikkuu
Se jää siihen kukkulalle tohon. Ja snipu kukku... Missä lukee tässä siinä? Juu, ja sinne ihan reunalla on jätkä. Anna olisit loppuun stiili, niin ajan vaan. Joo, mun on pakko lähteä pois sieltä tossa kuti. Tee kudut. Mä paan sulle aseita nää auto. Ei sitä varmaan saa otettua sieltä. Saa. Mikä oli sinun? Saat sen noin. Longi sua kohti tulee äijä. Juu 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 juu. Sä näet sen vai? Eikö se on zombi? Kohti sua. Sieltä mistä tulee. Kukkula. Pohjois-puolelta. Suunta. Sieltä mistä tulee kukkula pohjois-puolelta. Zombi juoksee sua kohti. Eli se on vaan zombi. Kyllä. Pikkasenko kartta enemmän oikealle stiilin, niin taittuu tää. Se on tuolla aukealla. Se on tuolla pelaaja. Pelaaja. Suuntaan suoraan länteen musta. Mä oon yks kuule jäljellä. Mikä on sulla? On se missä suunnassa? Mä oon susta pohjassa. Mikä on? Mulla on M14. Ei mulla sulla on missä. Mä en nyt näe. En mäkään. Ihan siellä pelloa. Näitä on 2. Näitä on 2. Ei olla ihan sulla. Edes jonkun ruumissa. Joku pressi siinä. Pidä se aktiivisena. Missä? Siis vihu vai oma? Vihu. Vihu. Hei, se on vaan yksi. Tappu on yksi. On sulla puolella. Sä oot ihan sen vieressä. Mitä voi just tulla? Okei, sit tulee tuolta ylhäältä yksi vielä lisää. Mistä suunnasta? Longista vai? Lännestä. Kalsari hebo. Mä ammutan siihen. Nyt juoksee pellon poikki se viimeinen kaveri kanssa. Kuka siellä viimeisen noin pohjoisessa tuo sua vastaan sieltä? Mä oon myös pohjoisessa. Ei tuukaan. Mene pohjoiseen. Ammu. Hienoja laukauksia. Lähet menee. Jekku ei jäänyt. Pakenee. Joo, se metan laitaa pitkin. Suunta. Tässä on oikein. Vittu, vasen. Joo, se vähän niinku kukkulalle päin. Mä näen. Pyörä taas eessä, tässä ei näe mihin se meni. Se jäi kuusikkoon. Tääkö paskin vaikuttaa niin? Ei se mitään, ammu sinne hämästä. Mä en tiedä, ammu. Sinne mettää vaan ammu nyt. Mitä on sitä paisasta? Mikä on mies ja mitä oli? Nyt onhan se herkintä sitten niin paljon. Sitten räjäyttäkää niitä autoja. Mulla on zombista ylämäärä.